Tervetuloa mukaan. Oletko koskaan miettinyt, miten meistä tuli, kaupunkilaisia? On ihan uskomattomalta ajatella, että suurimman osan historiastamme me olemme jatkuvasti liikkeellä. Ja nyt me asutaan päällekkäin pilvenpiirtäjissä. Tässä jutussa me sukelletaan yhteen ihmiskunnan historian suurimmista mullistuksesta siihen matkaan vaeltajasta pysyväksi asukkaaksi. Jep, kuulit oikein. Just se, sun oma kotikatu. Se on osa ihan valtavaa tuhansia vuosia vanhaa sosiaalista koetta. Se on oikeastaan tarina siitä, miten me opittiin elämään yhdessä ja miten se oppi on muovannut meidät just tällaiseksi kuin me tänään olemme. Joten lähdetäänpä selvittämään, mistä kaikki oikein sai alkunsa. Tämä on, kun sitä miettii, ihan pysäyttävä fakta. 99% meidän historiastamme liikkeessä. Ja sitten vasta ihan viimeisen prosentin aikana me olemme asettuneet aloillemme. Ja se pieni hetki, se muutti ihan kaiken. Okei, mikä sitten sai meidät pysähtymään? Miksi me lopetettiin se vaelteleminen? No, vastaus piilee itse asiassa maassa. Maatalous ei nimittäin ollut vain joku uusi tapa hankkia ruokaa, se oli se kipinä. Se yksi ainoa juttu, joka käynnisti ketjureaktion ja johti, lopulta kaupunkeihin. Tätä valtavaa mullistusta kutsutaan neoliittiseksi vallankumoukseksi. Mutta älä anna sanan vallankumous hämätä. Tämä ei ollut mikään nopea sota tai yhtäkkinen rymäys, vaan todella hidas, vuosituhansia kestänyt prosessi. Se oli se hetki, kun ihminen lakkasi olemasta täysin luonnon armoilla ja alkoi itse muokata sitä omaan käyttöönsä. Ja se prosessi, se oli itse asiassa aika looginen ketjureaktio. Mietipä, kun pysähdyttiin yhteen paikkaan, se mahdollisti viljelyn. Viljely taas tuotti ihan ensimmäistä kertaa historiassa enemmän ruokaa kuin mitä just sillä hetkellä tarvittiin, eli syntyy ylijäämää. Ja vakaa ruoansaanti, se johti väistämättä yhteen ainoaan asiaan. Ihmisiä tuli lisää, paljon lisää. Ja tämä on se avain ihan kaikkeen. Ruokaylijäämä ei ollut nimittäin vain, ylimääräistä ruokaa. Se oli valtaa, se oli turvaa. Se oli ihan ensimmäinen kerta, kun vaurautta pystyttiin konkreettisesti varastoimaan. Maailman ensimmäinen pankkiholvi ei siis ollut täynnä kultaa, vaan viljaa. No niin, ylijäämä ja paikalleen asettuminen synnyttivät sitten jotain ihan uutta. Kylän. Ja tätä voi ajatella ihmiskunnan ensimmäisenä sosiaalisena laboratoriona. Miten me oikein eletään naatureina? Miten me jaetaan asiat? Ihan kaikki säännöt piti kirjoittaa alusta alkaen ihan tyhjästä. Millaisia ne ensimmäiset kylät sitten olivat? No, ne olivat pieniä ja pitkälti tasa-arvoisia. Kaikki tunsivat kaikki ja hengissä selviytyminen riippui täysin yhteistyöstä. Ei ollut mitään kuninkaita tai pomoja, oli vain perhe ja klaani. Se yhteisö oli ihan kaikki. Mutta tällainen malli toimi vain pienessä mittakaavassa. Joten mitä tapahtuu, kun muutaman 100 hengen kylästä kasvaakin yhtäkkiä muutaman 1000 asukkaan kaupunki? Ne vanhat tutut säännöt eivät enää päde. Miten hallitset ihmisjoukkoa, jossa suurin osa on toisilleen vieraita, siinä syntyi täysin uudenlainen haaste. Tästä alkoikin sitten se seuraava suuri harppaus, kylän päivitys kaupungiksi. Ja kyse ei ole vain siitä, että paikka kasvoi isommaksi. Ei. Tarvittiin ihan täysin uusi sosiaalinen resepti, uudet keksinnöt, jotta elämä saatiin järjestettyä näin isossa porukassa. Eli kerrataanpa ihan nopeasti. Kylä oli siis pieni, tasa-arvoinen ja omavarainen. Sen koko toiminta perustui henkilökohtaisiin suhteisiin ja jaettuun työhön. Ja se toimi loistavasti, mutta vain pienessä mittakaavassa. Kaupunki taas, se oli jotain aivan muuta. Suuri ja tiheä väestö vaati sääntöjä, johtajia, hierarkiaa. Sen ruokaylijäämän ansiosta kaikkien ei enää tarvinnutkaan olla pellolla. Syntyi siis uusia ammatteja. Oli savenvalajia, pappeja, sotilaita. Ja kaikkien näiden suurten projektien, kuten muurien rakentamisen ja verojen keräämisen, hallinnointiin tarvittiin upousteknologia, kirjoitustaito. Tämä muutos oli siis aivan täydellinen. Kylän vanhimmat ja yhteinen sopiminen korvattiin kuninkailla ja papeilla. Yhteisöllinen jakaminen vaihtui veroihin ja markkinoihin. Identiteetti ei enää tullutkaan suvusta, vaan siitä, missä asuit tai mitä teit työksesi. Ja turvallisuuden takasivat muurit ja armeijat eivät enää pelkästään naapurit. Okei,
Miten tämä tuhansia vuosia vanha tarina sitten liittyy meihin tänään? No hyvin yksinkertaisesti. Kaikki nämä keksinnöt, ne eivät kadonneet mihinkään. Ne ovat edelleen meidän yhteiskuntamme peruskiviä. Ne ovat osa meidän urbaania DNAtamme. Ja tässä me nyt olemme. Yli puolet koko maailman ihmisistä asuu kaupungeissa. Se muinainen kokeilu onnistui, ja enemmän kuin onnistuikin. Kaupungista on tullut ihmiskunnan, eräänlainen oletusasetus. Ajattelepa tätä ihan hetki. Kun menet aamulla töihin, kun maksat veroja tai luet uutisia hallituksen päätöksistä, ettei mitään radikaalisti uutta. Sä toistat tuhansia vuosia vanhoja kaavoja, jotka keksittiin Mesopotamian ensimmäisissä kaupungeissa. Niiden perintö on ihan kaikkialla ympärillämme, joka päivä. Eli ensimmäiset kaupungit olivat ratkaisu oman aikansa suuriin ongelmiin. Ne vastasivat resurssien hallinnan ja väestön kasvun haasteisiin. Joten lopuksi on pakko kysyä, kun meidän aikamme suurimmat haasteet ovat vaikkapa ilmastonmuutos ja digitalisaatio, niin millaisia